Kerran aiemmin puhunut, on se valmis vaan. Vitsi puhelin vittu. Mitä tämä oikein on? Siinä vain. Phantoms of Madness! We'll be right back.
Cemetery. Yeah.
bileid. Lycanthropic eons! Enemä kiertoo. Laita nyt vielä joku tekstiviesti siihen väliin. Täällä vaan hyvin menee. Oota se. Laita tuli kiinnostaa. Thank you.
Bolt Roverihan. Ai ei! Joo, sanotaan jotain muuta nyt. Mä voin tehdä sen pitkän. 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 Mä voin tehdä s
Last time I went there, like, we had this meeting, and the only thing I was supposed to be part of,
Yeah.
Ei tästä hirveä. Tästä on niinku saatana. Thank you.
nyt biitti pyörimään. Ajo! Kaikki kassit ja muut kaalit alas. Herra vittu lähteni vittu järjet moos. Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Jos jollain on korkkiruuvia tai jotain, millä surma toi korkki sisältä viinipullosta, niin auttakaa, kun täällä on 5 kertaa kysytty. Thank you.
Oh.
in the sky of star. Telling myself I don't want to follow the sound of the wind. But I wonder, but I wonder, cause things are long, so long, the wind down road, the rain in the green, and the long, the long, so long, the wind down road, I used to be made. Somebody there to show me the way, yes, I will today, and this spirit of the man who can turn me away, and the Lord, I can see. But I wonder, but I wonder, but your stands are long, and lonesome now, the wind of the world, for you and me, babe. There's a long, and lots of round, a wider world like it used to be, baby. One Sunday night, while I'm driving my car in the sky of falling star, telling myself I don't want to fly, but just by the sound of the wind. Well, I wonder, where I am now, cause there's a long and lonesome road, the wider world for you and me, babe. There's a long, lonesome road, a wide world like it used to be, babe. The shadow of the world, a fear of me, babe. There's a long, lonesome road, a wide world like it used to be, babe. Thank you.
Thank you.
I'm
The place where I believe.
Thank you.
Kiitos kaikille. Erityisesti Aatu Puumanille, joka on mahdollistanut tämän vapa. Tämä on kulttuuria, ihmiset! Ei pitää ehkä ottaa helvetissä, kun kaikki bändit on ollut auttamassa tilannetta, mutta on onneksi yksi huuma, joka uhraa kaiken vapaa-aikaisen ja nyt. Mä menen toivottavasti oli kiva. Pikkuhiljaa laitan siirtyyn otaariin, ketkä nyt lähtee. Me ainakin lähdetään sitten, kun on kasalla paikka. Tää on siellä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
I'm
I'm
Thank you.
autio mies kyllä jutteli Ei, mutta reaalista.